Äänen kosketus on kokonaisvaltainen kokemus, jossa voi kokea kehoon sävellettyä musiikkia ja ääntä. Taiteen ja teknologian avulla pyrkimys on luoda turvallinen tila, jossa oman kehon ja mielen tutkiminen, oppiminen ja todistaminen olisi mahdollista. Musiikki ja ääni koetaan innovatiivisen monikaiutinjärjestelmän kautta, jossa kehoa kiertää 5 kaiutinta. Moniulotteisen kuuntelukokemuksen lisäksi äänen värähtely koetaan kehossa värähtelypatjan avulla. Kehossa tuntuvat värähtelyt ovat täysin synkronoituja musiikin ja muun äänen kanssa, tarkoittaen, että kuuntelukaiuttimista tuleva ääni sijoittuu tarkoin sinne, missä kohtaa kehoa bassoresonanssi milloinkin tuntuu. Tämän yhdistelmän kautta on mahdollista luoda aivan uudenlainen kokemus äänestä ja taiteesta, joka tähtää samalla kehon ja mielen palautumiseen autonomisen hermoston tasapainottamisen kautta.